ainakin jonkun verran siinä, että nyt se pitäisi mun nähdäkseni pitäisi tuo. Ossi Aalto, olet syntynyt 17.8.1910 Helsingissä. Millaiset ovat sukujuuresi? Ne ovat Varsinais-Suomesta. Vanhempani muuttivat Helsinkiin joskus 1904-5 sillä aikaa. Missä vietit lapsuutesi? Helsingissä. Missä päin tarkemmin? Eniten lapsuuden vietin Punavuoressa, Rööperissä. Miten musiikki tuli mukaan sinun elämäsi? Me asuimme Harri Bergströmin kanssa niin kuin kulman takana. Minä asuin Punavuoren kadulla ja Harri asui Albertin kadulla. Ja hän soitti pianoa ja tavattiin aina siellä poikaporukassa. Tuli pueksi, että alettaisiin harrastaa musiikkia. Ja Harrin veli Raine hommasi saksofonia ja minä hommasin rummut ja siitä se lähti liikkeelle. Poikabändinä. Niin, lähdettyöksessä kerrotaan, että aloitit vuonna 1925 koululaisorkesterissa. Mikä oli tämän orkesterin nimi ja mistä koulusta tämä oli? Ensimmäinen nimi oli Kondola ja se oli Ressulaisia. Ja sitten kun saimme vähän mainetta lisää ja niin poispäin keikkoja, niin orkesterin nimi muuttui Blackbirds. Se oli hieno nimi. No millaiset olivat jatsin ja yleensäkin kevyen musiikin maisemat tuolla on Suomessa ja eritoten Helsingissä? Kyllä ne oli heikot. Me yritimme seurata radion kautta ja levyjen kautta eurooppalaista jatsia ja jopa amerikkalaistakin. Sitten kävimme salaa kuuntelemassa Börssissä Chamba-nimistä Lundevalivillisten orkesteria ja sieltä saatiin sitten vähän niin kuin ituja. No saitko joltakulta oppia rumpalina ja ketkä olivat tuollaisia esikuviasi? No emme erikoisimmin saanut siis oppia, vaan seurasin sitten tämä Lundevallin Benkun työskentelyä. Ja koitin sitten pistää siitä asioita mieleen ja harjoittelin sen mukaan, kun hän esiintyi. Ja sitten yritin radiosta aina saada ituja siitä, että kuinka tätä voisi kehittää eteenpäin. Ei ollut siellä minkäänlaisia mahdollisuuksia saada mistään mikään opetusta siihen aikaan. No jäikö mielesi radiosta joitakuta orkesterita, ketkä erityisesti silloin kiinnostivat? Hetkinen, siinähän on niin kamala pitkä aika, että ne olivat niitä, oliko Roy Fox oli yksi ja sitten oli näitä Hiltonin orkesteri, englantilainen orkesteri ja sitten loppujen lopuksi saatiin levyjä, niin sitten oli Armstrong siellä, joka johti. Mutta nämä radion orkesterit olivat etupäässä englantilaisia? Kyllä, englantilaisia joo. Kerrotaan, että juuri sinä hankit maahan ensimmäisen hi-hatin ja se tapahtui vuonna 1929 soittaessasi Franciscaner ravintolassa. Voisitko kertoa tästä tapahtumasta hieman tarkemmin? Erkin kadulla oli pieni musiikkikauppa siinä alkupäässä ja tällä kauppialla oli esittelylehtisiä siis rummuista ja kaikista siihen kuuluvista tarvikkeista. Ja siellä näin sitten kuvan tästä hi-hatista ja kysyin, onko mahdollista tuollaista tilata. Ja hän sanoi, että ilman muuta. Ja sitten hän pisti tilaukseen vetämään ja näin tuli sitten ensimmäinen hi-hatti Suomeen. No miten opit käsittelemään tätä hi-hattia? No eihän siinä mitään vaikeuksia ollut kun oli seurannut jo radiostakin ja tiesi, kuinka se, miten se kuulostaa siis, että se on siellä se takaiskun aina se hi-hatti, niin siitä se lähti käyntiin. Mukana olivat myös saksofonisti Allan Teräsvuori ja violisti Willi Kuhlberg, jota viimeksi mainittua nimenomaan pidettiin erinomaisen hyvänä muusikkona. Ja tämä oli siis Franciscanerin aika. Keitä muita oli silloin mukana ja oliko orkesterilla joku erityinen nimi tuohon aikaan? Se oli vain Allan Teräsvuoren orkesteri ja Asser Fagerström oli mukana. Niin hän oli soittanut Franciscanerissa vissiin aikaisemminkin. Samaan aikaan oltiin. Samaan aikaan. Ei hän ollut aikaisemmin siellä, mutta samaan aikaan siellä.
No miten urasi kehittyi tämän jälkeen? No sitten siirryin vähitellen kokonaan ravintolan muusikoksi ja soitin kesät Hangossa ja talvet täällä Helsingissä eri ravintoloissa. Aina sotapalveluksen asevelvollisuuteen saakka. No jätitkö koulusi kesken tämän? Koulu jäi kesken jo tämän musiikinharrastuksen vuoksi. Oletko koskaan katsonut tätä myöhemmin? En ole katsonut. Sanoit, että soitit eri orkesterissa asevelvollisuutesi asti. Koska menit kenttäharmaisiin? 31. maaliskuussa. Silloin ei ollut vielä sodasta mitään tietoa? Ei ollut, mutta 15 kuukautta oli palvelusta edessä. No miten tapahtui tämän jälkeen, kun tulit sitten siviiliin? No kun pääsin siviiliin, niin Yrjö Saarnio tarjosi hommia Turussa ja Naantalissa ja minä välittömästi siirryin sitten sinne ja olin Saarnion kanssa sitten pari vuotta. Ja sitten kun Saarnio muutti Helsinkiin, niin minä siinä mukana muutin takaisin Helsinkiin ja sitten otti Harri Bergström yhteyttä. Ja sitten soitimme Harrin kanssa tässä Klaus Kurjessa, joka silloin oli Palladium-niminen ravintola. Siitä sitten jatkui ravintolakeikkoja eri puolilla Helsinkiä ja 36 mä sitten siirryin Dallabeen. Miten tulit Dallabeen ja miten pitkään olit Dallabeessa? Jomi Leino oli minua edelläni Dallabeessa ja Jomi sanoi lähtevässä sieltä ja kysyi, että lähtisikö hänen sijaisekseen ja minä ajattelin, että mennään pois. Ja sitten mä olin Dallabeessa sotaan saakka. Lopetettiin sitten siellä Lepakko-nimisessä orkesterissa, Lepakko-ravintolassa Bruno Laakon johdolla oleva orkesteri. Siitä minä sitten menin YHH:hon. Tämä on aika mielenkiintoinen vaihe sinun urallisi, tämä Dallabe. Dallabehän, sitähän pidettiin jo silloin eräänlaisena tanssiorkesterina, ei niinkään paljon jatsiorkesterina. Ja sinähän kuitenkin olit sitten ollut enemmän ehkä jatsimuusikko tässä aikaisemmin. Kyllä mä oon kautta aikoina ollut jatsimuusikko, mutta tämä oli aivan uutta Dallabeen touhua. Se oli niin kuin show-touhua. Ja meitä, silloin kun minäkin olin siellä, niin meitä oli aika iso porukka nuorempaa, jotka olivat kiinnostuneita jatsista. Oli Hallu Kosonen ja Tauno Kukko, Linnanvirta, Ounamo. Olimme kaikki samanikäisiä ja olimme erittäin kiinnostuneita. Ja sitten loppujen lopuksi, kun tuli Bruno Laakko vielä mukaan, joka toi niitä amerikkalaisia sovituksia, niin sitten se jatsi oikein pääsi siellä vallalle. Mutta sitä ei paljonkaan kuule Dallabeen levyllä sitä jatsia. Ei kuulu muuta kuin siis Lepakko-orkesteri. Se on sama kuin Dallabe. Siinä oli tämmöinen selvä ero, että silloin kun tehtiin jatsinomaista, niin silloin oli sitten Lepakot ja sitten kun tehtiin tätä tanssimusiikkia, oli Dallabe. Niin se oli jo. No niin, sitten tuli 39 ja alkoi talvisota. Olitko rintamaisella? Olin rintamaisella. Mä olin S-rykmentissä. Ihan totta. Ja sitten päästiin sodan loputtua siviiliin, niin silloinhan ei ollut mitään erikoisempaa hommia täällä tanssirintamalla, niin oli konsertteja ja muun muassa kuulussa saksalainen säveltäjä pianisti Peter Kreuder antoi konsertteja täällä. Minulla oli sitten onni mukana, että sain olla hänen säestäjänään niissä konserteissa täällä. Hän tarjosi jopa sopimustakin lähteä hänen mukaansa Keski-Eurooppaan, mutta siihen tuli sitten jatkosota väliin, että samaan aikaan kun olisi pitänyt lähteä Kreuderin mukana, niin täytyy lähteä rintamalla uudelleen. No tähän välirauhaan liittyy myöskin tämä Erkki Ahon oktetti. Siinähän olet myös mukana. Minä olin siinä vähän aikaa mukana joo ja Erkki Ahon kanssa toiminta jatkui, sitten kun jatkosota loppui, niin sitten Aho perusti ison orkesterin. Mutta mennäpä vielä tähän jatkosotaan, oletko silloin myös rintamalla? Kyllä, olin siis siihen saakka, kunnes Karhumäki vallattiin. Sitten meidän rykmentti hajotettiin, että vanhat lähetettiin pois ja nuoret jäi sinne. Ja minä kuuluin siihen vanhempaan ikäpolveen, niin
minut lähetettiin sitten sen vanhemman porukan mukana Äänislinnan kautta Helsinkiin, jossa sitten vapautettiin. No, et sodan aikana päässyt soittamaan ollenkaan, et oli? Kyllä, sitten taas loppuvaiheessa, kun olin täällä sitten, soitin veljessovissa Karlo Valkaman kanssa. Ja hänellä oli iso orkesteri ja soitin siellä. Ja samaan aikaan, kun soitin siellä, niin minut kutsuttiin uudelleen palvelukseen. Ja minä jäin silloin tänne Helsinkiin merivoimien kaupalliseen. Ja siinä ohella minä soitin veljessovissa siihen saakka, kunnes sota päättyi. Ja sodan jälkeen hän sitten Erkki Aho perusti sen ison orkesterinsa. Minä jatkoin sitten siinä. Niin, tämä Erkki Ahon suuri orkesteri, 15 miehenen Big Band, siitähän tuli se sitten sinun varsinainen elämäntyösi, jos näin voi sanoa, se orkesteri, mikä teki sinusta kuuluisan. Tämä oli olossamme harvinaisen iso orkesteri. Miten se oikeastaan sai alkunsa tämä? Se on, silloin kun Aho perusti tämä iso orkesteri, niin silloinhan oli tanssivillitys, koska sota oli just päättynyt. Ja me saimme kiinnityksen työväentalolle ja työväenyhdistys järsti tansseja. Ja meillä oli 3 vakinaiset tanssisoitot viikossa ja oli lippujen kysyntä oli niin kuin, että iltapäivisiä alkoi jonot olla siellä työväentalon ulkopuolella. Ja nämä pystyivät sitten kustantamaan näin ison orkesterin, koska niillä oli suuri sali ja paljon väkeä. Ja me jatkoimme sitten, kun Aho lähti pois, niin me jatkoimme sitten, siirtyi sitten niin kuin automaattisesti minun nimiin, ja me jatkoimme sitten siellä aina vuoteen, se oli kai 45 syksyllä, muistaakseni loppui se. Ja silloin me lähdimme Ruotsiin sitten 46 kesällä, 7 ja 8 oltiin sitten Ruotsissa, mutta talvet me oltiin Helsingissä sitten muun muassa säästettiin ruotsalaisessa teatterissa Kerilaisoopperaa ja tehtiin sitten yleensä keikkoja täällä lähiympäristössä. Lähdeteokset tietävät kertoa, että orkesteri siirtyi sinun nimiisi joulukuussa 1945. Miksi tämä tapahtui? No se tapahtui juuri sen takia, kun Aho lähti pois, jätti meidät yksiksemme ja orkesteri päätti keskuudessaan sitten, että mitenkä tehdään. Ja sitten valittiin niin kuin minut orkesterin niin kuin asioita hoitamaan. Ja siinä samalla se siirrettiin sitten minun nimiin niin koko yhtiö. Minkälaista ohjelmistoa te esititte tuohon aikaan? Meillä oli pääohjelmisto, oli Glenn Miller, Count Basie, Benny Goodman oli silloin esimerkkinä siinä, ja sitten Charlie Barnett oli orkesterinen, oli meillä esimerkkinä. Yleensä me saimme amerikkalaisia sovituksia, alkuperäissovituksia, joita sitten me täällä yritimme soittaa niin kuin amerikkalaisetkin soittaa. Esititkö ollenkaan omia sovituksia? Ei minä sovita ollenkaan. Toivo Kärki sovitti meille siis meidän sen aikaista ohjelmistoa. Ne oli aika paljon Kärjen sovituksia, jotka olivat siis täys Big Band sovituksia. Ja se oli sitten lähes yksinomaan tällaista angloamerikkalaista tai lähinnä amerikkalaista swingia, swingjatsi, että kaupallisempaa, että ette suostunut soittamaan ollenkaan. Ja kyllä se oli ihan sitä täyttä swingia koko aika. Ei yhtään tangoa? Kyllä, me tangoja soitimme, sillä olihan meillä hyviä viulisteja orkesterissa, jotka pystyimme soittamaan tangoja, mutta se oli hyvin pieni prosentti se tango-osuus siitä. No Helsingissä teidän pesäpaikkana oli tämä työväentalo, HTÖn talo. Kiertelitkö yhtään maaseudulla? Kyllä, me kävimme lähiympäristössä, mutta ei kauempana kuin Kotkassa ja Tampereella ja Turussa. Sillä säteellä niin kuin käytiin sen aikaiset esiintymiset keikat tekemässä. Ja Ruotsiin teitte useampiakin kiertueita. Millaisissa paikoissa esiinnytte ja millaisella menestyksellä? No ensimmäinen kiinnitys oli Tukholmassa Nöjesparket
Parkkeni, ja siellä oli kyllä hyvä menestys. Ruotsalaiset lehdet kirjoittivat hyvin, ja sitten meillä oli siitä hyvä puoli vielä, että meillä oli siellä erittäin hienot harjoittelumahdollisuudet, ja saimme sitten sinne hyviä ruotsalaisia poikia oppaaksi siinä asiassa. Brassia vei mistä poikkea. Niin. Eriksson hoiti Brass-osastoa, ja hän harjoitutti sen aivan erikseen kokonaan sivulla orkesterista. Samaten Domnerus harjoitteli saksipuolin toisella puolella erikseen kokonaan orkesteri, että he saivat tällaisen oman yhteissoiton kehitettyä näiden ruotsalaisten oppaiden mukaan. Siitä sitten kehittyi, että me saimme sitten vielä paremman maineen siinä loppuvaiheessa, kun me olimme hyvin harjoitelleet siitä, mitä alkuvaiheessa oltiin. No, oliko tuohon aikaan suuri ero suomalaisen ja ruotsalaisen tanssimusiikin kesken, tai sanotaan semmoisen swingin kesken? No ei se niin suuri ero, mutta ero oli kumminkin, mutta se ero kapeni sitten sen meidän vierailun aikana siellä Neues-Parkkenilla. Ja yleisö otti teidät hyvin vastaan? Erittäin hyvin otti vastaan. No ette suunnitellut ollenkaan mitään kiertoja sitten kauemmaksi esimerkiksi Tanskaan tai Norjaan tai tällä tavalla? Ei meillä ollut impressaarioita. Silloin oli erittäin vaikea saada yleensä mitään mahdollisuuksia matkustaa, koska meillä oli hirveitä vaikeuksia päästä Ruotsiin edes tällä ison bändin kanssa. Me ei saatu eri passejakaan, meillä oli yhteispassi, koko orkesteri oli yksi passi vaan. Et ei ollut mielikuvitsakaan, että voitaisiin jatkaa jossakin Tanskassa tai Norjassa. Saimme olla kiitollisia, että pääsimme Ruotsiin saakka. Se oli varmasti juhla suomalaiselle päästä yleensä Ruotsiin, jossa oli aivan toisenlaiset olot kuin täällä Suomessa. Ja siellähän ei sota ollut keskeyttänyt esimerkiksi ollenkaan tätä tanssimusiikin harrastusta. Että varmasti olosuhteet olivat kokonaan toisenlaiset. Aivan toisenlaiset. Se oli aivan rauhan maa, ja siellä oli tavaraa kaikkea, mitä ikinä voi toivoa. Siellä oli kyllä kaupat täynnä. Eikö se on tullut mieleen, että loikata jäädä Ruotsiin? Ei tuolla silloin vielä. Minkälainen oli henki teidän orkesterissanne? Teitä oli sentään 15, ja se on melkoinen miesjoukko. Oliko henki hyvä, tai oliko ehkä sisäisiä linjariitoja tai muita tämmöisiä? Ei, henki oli erittäin hyvä, ja kaikilla oli se mielessä vaan, että esiinnytään niin hyvin kuin voidaan, ja ei käytetä alkoholia eikä millään tavalla herätetä huomiota miinuspuolella. Suhtautuvatko ruotsalaiset muusikot teihin aivan tuolla kollegiaalisesti, tai oliko siinä ehkä jotain tämmöisiä eroja? Katsottiin teitä ikään kuin pikkuveliä? Tai... Ei, kyllä he olivat erittäin ystävällisiä, toverillisia. Päinvastoin me ollaan erittäin kiitollisia, että me saimme kuulla heitä ja heidän opastuksia noudattaa. Oliko tällöin jo olemassa mitään jam sessioneita tai vastaavia, että olisitte soittaneet heidän kanssaan keskenään? Ei, silloin ei meillä ollut ollenkaan sellaisia. Sitten kokoonpano alkoi kuitenkin jostain syystä pienentyä. Milloin ja miksi? Se alkoi muistaakseni 49 pienentyä ensiksi. Se oli rahakysymys. Me siirryttiin yhdeksikköön ensin, koska emme saatu siis niin paljon keikkoja, että me oltaisiin voitu iso bändi pitää kasassa. Se putoi ensin 9 ja sitten 50-51 putosi 6 mieheen. Siellä 6 sekstetillä me sitten ajettiin muistaakseni 64 saakka kai me ajettiin sekstetillä. Sen jälkeen se meni kvintettiin, joka päätti sen sitten koko ruljanssin 67. Tätä 57 vai 67? 67. Ahaa. Tässä on nyt näköjään kirjoissa vähän tuota vääriä tietoja. Tuossa suuressa musiikin tietosanakirjassa väitetään, että lopetit aktiiviurasi jo 56, mutta se ei siis näin ollen pidä paikkaa. Ei. Mä olin 56 vielä Bottalla ihan. Oikeastaan meillä oli oikein hyvä kausi Bottalla. Aina 58 saakka.
No näin minäkin itsekin muistan, että mä olisin kuunnellut sinua jossain tansseissa ja ajattelin juuri, että 56 on vähän liian varhainen vuosiluku, mutta tämä selittää sitten, että jo 60-luvulla, tai vielä 60-luvulla asti olit mukana. Kyllä, ja meillä oli siihen aikaan vielä sekstetti. No tässä oli kuitenkin musiikin suhdanteethan olivat muuttuneet aika lailla sitä 40-luvun jatsvuosista. Silloin 60-luvullahan alkoi tämä pop tulla mukaan kuvioihin, ja se varmaankin hankaloitti myöskin teidän töitänne. Joo, kyllä hankaloitti, sillä me pyrimme pysyä siellä jats-linjalla edelleenkin silloin vuotta aikana, että me emme halunneet mennä sille populaarilinjalle ja saatika sitten kitaralinjalle. Me yritimme siihen vielä täydellistä jats-linjaa pitää yllä. Missä oli viimeinen keikkasi ja millä mielellä purit rummustasi? Syksyllä 67 niin maaseudulla, en muista paikkakuntaa, missä soitimme viimeisen kerran minun nimissäni. Keitä oli silloin mukanasi? Muun muassa Seppo Finne ja Osmo Siikasaari, Martti Nummi, Donna Arima ja Rope. Bassossa oli Rope silloin. Mitä ryhdyit tekemään sen jälkeen? No, minullahan on ollut koko aika kaksi toita. Päivätoimi ja sitten tämä harrastustoimi. Minä jatkoin sitten vaan niitä päivähommia, niin eläkeikää saa, tai pääsin, siksi kun pääsin eläkkeelle. Eikö tämä ole ollut raskasta pitää kahta työtä rinnakkaan? Kyllä, se oli aika raskasta, mutta kun terveys säilyi, niin kyllä se meni. Mistä lähtien muuten ryhdyit tekemään toista työtä tämän muusikon uran rinnalla? Vuodesta 1942. Olit muistaakseni liikealalla vai onko mä väärässä? Joo, olin Fatserin musiikkikaupassa ja sitten hoidin erinäisiä pikkuja liikkeitä, joiden omistajat olivat rintamilla. Ja sitten kun mä joudun uudelleen sisään merivoimiin, niin vuonna 50 menin uudelleen merivoimien kaupalliseen osastoon siviilimiehenä. Ja siellä mä olin vuoden ja sitten mä siirryin lisenssivirastoon. Ja siellä mä olin sitten 16 vuotta lisenssivirastossa. Sitten mä olen isännöitsijänä ollut pitkät aikaa eri yhtiöissä. Ja siinä se aika meni, kunnes mä täytin 65. Ilmeisesti tämä tukee sitä arviota, mikä on ollut noissa kirjoissa, että sinua on pidetty loistavana organisaattorina jo bändiaikoina. Että ilmeisesti se jatkoi myöskin tässä siviiliammatissa. Jaa, siihen jäävi sanomaan. Eikö veri ole vetänyt estraadille vielä sen jälkeen, kun aikanaan jätit palikat käsistäsi? No hiukan on kaipausta ollut sinne, mutta ei meillä tavalla millään sitä, kuinka sanoisi, kipeästi kaipaa. Et kyllä se on mennyt ihan noin rauhallisesti vaan. Oletko soitellut missään sen jälkeen? No, on, mulla pojat soitelleet ja pyytäneet sijaiseksi joskus silloin täällä, ja mä oon käynytkin siis auttamassa toisia. Ja on sitten ollut niitä studiobändejä ollut, missä mä oon ollut siis mukana säästämässä tuolla telkkarissa ja radiossa. Muistan jo itsekin nähneeni sinut joskus tuossa vielä 70-luvulla ainakin TV:ssä. Joo, kyllä mä oon niin studiobändeissä ollut mukana. Ja oletko seurannut jatsia tanssimusiikin tapahtumia aktiivuurasi jälkeen noin tarkemmin? Erittäin paljon. No mitkä olivat urasi huippuhetkiä näin vuosien jälkeen muisteltuna? Kyllä ne oli se 45-49, se oli kyllä kaikkein huippu, se, ne big bandin ajat. Ja ketkä muusikkotovereistasi ovat jääneet erityisesti mieleesi? Leo Kähkönen, Veikko Tamminen, Ossi Runne. Niitä oli niin paljon. Miksi juuri nämä nimet, joita nyt mainitsit? No he olivat siis ykkösmiehiä silloin ja ovat edelleenkin.
että siis he tekivät orkesteriksi, kun se tuli sitten olemaan. Oletko vielä pitänyt yhteyttä entisiin kollegoisi? En ole tavannut heitä pitkin aikoihin ketään. Etkä käy esimerkiksi Groovissa ollenkaan kuuntelemassa jatsia koskaan? Valitettavasti en ole käynyt koskaan Groovissa. No, uskotko, että teillä ja yleensäkin suomalaisen jatsilla olisi ollut todellisia mahdollisuuksia menestyä myös kansainvälisesti, ellei toista maailmansotaa olisi tullut? Mahdollisesti. Meillähän oli aika kehittynyt nuoriso silloin, että jos olisi saanut sillä linjalla jatkaa ja olisi saanut ulkomaisia impresarioita, niin kyllä se varmasti olisi pärjännyt siellä. Miten suhtaudut nykyjatsiin ja tämän päivän tanssimusiikkiin? Minusta se on liian monimutkaista. Ei esimerkiksi tämä nuoret muusikot, ne tekevät sen musiikin liian vaikeaksi. Ei ole sellaista svengiä. Sanotaan nyt Big Bandin nykyään, ei ne saa sellaista svengiä, mitä oli siis siihen aikaan, mitä oli Glenn Miller ja Count Basie ja nämä kaikki. Sitä pitäisi saada enemmän tänne. Nyt se on liian monimutkaista, jos sanoit, että se on semmoista risuaitaa, mitä ne kaikki siellä yrittää saada kasaan. Jos pitäisi mainita joku semmoinen perusvingi, siis yksi tämmöinen kappale ylitse muiden, niin tuleeko sulle mieleen mitään esitystä? No kyllä, Count Basin kaikki kappaleet oikein. Wanna Clock Jump ja kaikki, ne on kyllä erittäin päteviä malliesimerkkejä. Entäpä omista levyistäsi, mitä teit esimerkiksi tämän Ahon vanhan tai oman ison orkesterisi kanssa? Ehkä se Saint Louis Blue on niistä paras kai, luulisin. Mulla ei ole sitä levy itsellä, mä en voi sanoa, mutta sitä ei silloin täällä aina kuullut. Niin kyllä se tuntui aika hyvällä, kun ajattelee kuinka puutteellisissa oloissa se tehtiin pienessä studiossa Valhalla kadulla. Yksi mikrofoni keskellä ja kaikki muut ympärillä. Muistatko, montako ottoa sitä varten täytyy tehdä? En muista. Mitenkäs muuten näissä kappaleissa, esimerkiksi siinä on sooloja myöskin jokunen tässä, niin miten nämä soolot, oliko ne kirjoitettu, oliko ne ihan adlib? Kyllä ne oli adlib. Joo. Siellä oli hyviä poikia, Ville Virtanen, ja ne osasivat kyllä adlibismin ihan hyvin. Sinua pidetään hieman semmoisena syrjästä seuraajana, et ole kovinkaan aktiivisesti ollut esillä yleensä näissä tapahtumissa. Olet vaan tyytynyt soittamaan rumpuja siellä orkesterin takana. Joo, mä olen halunnut pysyä aina vähän syrjässä ja piilossa toisilta, että antanut kaikki mahdollisuus toisten esiintyä. Ja siinä ehkä johtuu, että mä olen vähän jäänyt niin kuin sivuun. Olitko ollut mukana järjestötoiminnassa aktiivisesti? Olin viiden muusikoissa puheenjohtajana ja Muusikkojen liitossa oli hallituksen jäsenä aikoinaan. Tähän kai riittää jo. Tämä onkin mielenkiintoinen vaihe sinun elämässä. Silloinhan juuri oli aikamoiset riidat tai sanotaan erimielisyydet viiden muusikkojen ja klassisen musiikin tekijöiden kesken, koska viiden musiikkihan pidettiin semmoisena paaria asemassa, ja silloin pyrittiin juuri taistelemaan tätä tasa-arvoista siihen aikaan, tai alettiin sitä taistella. Nyt se vasta viime vuosina on saatu. Mitä mieltä itse olet tästä asetelmasta? Kyllä se oli niin, että meillä oli äärettömän vaikea saada itseämme esiin liiton asioissa niin kauan kuin me olimme vain Helsingin muusikoiden jäseniä. Tästä johtuen me sitten päätimme, että yritämme omaa ja perustimme sitten tanssi- ja kabaret-muusikot, joka sitten myöhemmin muutettiin viiden muusikoiksi. Ja siinä me saimme sitten vähän valtaa lisää ja saatiin omia ideoita esiin. Ja siitä se lähti liikkeelle, on mennyt hyvin. Mitä mieltä olet, kun seuraat tilannetta tänään, että oletko sitä mieltä, että tänään on näillä viiden muusikolla ja jazz-muusikolla helpompaa kuin mitä siihen aikaan teillä oli? On ehdottomasti helpompaa. Jos ajatellaan
apurahoja, taiteilijaeläkkeitä, instrumenttiapurahoja. Meillä ei ollut siihen aikaan mitään, minkälaisia mahdollisuuksia saada mitään. Kukaan ei pitänyt meidän puolta, kukaan ei ehdottanut mitään. Liitossa me olimme niin kuin toisen arvoisia kokonaan. Ei Jatsille annettu mitään arvoa. Tässä mielessä tietysti on saatu hyvinkin paljon aikaan. Oletko muuten koskaan käynyt Porin jatsijuhlilla? En valitettavasti ole käynyt. Sielläkään et ole käynyt, vaikka kuulut näihin veteraaneihin. No ehkä sun pitäisi pyrkiä väkisin saamaan sinne joskus järjestää jotkut veteraanipäivät. Onko teitä koskaan ollut näitä veteraaneja soittamassa missään? Onko teillä ollut sellaista veteraanibändiä? Mehän olimme kerran TV2, se oli Tesvisio silloin. Me koottiin Tampereelle ja tehtiin sieltä yksi ohjelma, jossa oli melkein koko vanha meidän big bandimme. Muutama poikkeus vaan oli avustamassa, joista ei ollut, kaikkia ei saatu enää, että stemmat säilyi, niin otettiin ulkopuolisia. Mutta 80% oli kyllä alkuperäisiä poikia. Se on ainut kerta, kun ollaan oltu yhdessä. Toivottavasti tästä on olemassa nauha, en tiedä onko sitä. Jos se on Tesvisiossa, taikka Tampereella se nauha, niin se on nauha varmasti jäljellä vielä. Koska liityit muusikkojen liittoon ja miten se tapahtui? Minä liityin muusikkojen liittoon vuonna 1929, ja kun olin täyttämässä liiton toimistossa anomuskaavaketta, niin siinä missä lukee instrumentti, niin siinä minulla oli pakko kirjoittaa siihen toimistonhoitajan käskystä, että jats. Tällä tavalla, niin minulla ei ollut siis mitään instrumenttia siinä. Siis rumpuja ei siinä aikaan pidetty instrumenttina ollenkaan? Rumpuja ei pidetty instrumenttina. Näin eläkepäivällisi vielä pelaat muun muassa tennistä. Oletko yhtään harjoitellut rummun soittoa? En ole harjoitellut yhtään. Rummut ovat nyt tällä hetkellä tyttäreni pojalla. Hän harjoittelee nyt päivittäin niitä. Annatko hänelle mahdollisesti oppia? Annoin alussa, mutta sitten hän meni tänne musiikkiopistoon ja opetteli siellä vähän aikaa. Ja nyt hän sitten vaan hakkaa kotona yksikseen niitä. Hän ei soita jatsia? Soittaa näitä nykyjatsia, mitä nykyään kutsutaan jatsiksi. Minä en kutsu sitä jatsiksi kylläkin, mutta kyllä se on tätä popparimusiikkia. No entäpä jos joku saisi päähänsä nyt pyytää sinua esiintymään jonnekin TV:hen tai radioon tai mihin tahansa, niin lähtisitkö? En lähtisi. Miksi? Mä oon katsonut, että mä oon 40 vuotta ollut sillä alalla, niin tää saa olla niin kuin päätepisteessä se ala. Sinun urallasi on kaksi tällaista tanssipaikkaa, jotka ovat merkineet paljon, tai jos olet esiintynyt hyvin paljon. Toinen oli tämä HTY, eli Helsingin työväenyhdistyksen talo, ja toinen oli Botta, Ostrobotnian talo, sekin Helsingissä. Jospa palaisimme tänne HTY:n talolle, minkälaista yleisöä silloin teillä oli siellä? Se oli ihan sekalaista yleisöä, ja ikärajoja ei ollut. Ei voinut sanoa, että tuossa oli nyt 12-vuotiaita, tuossa oli 18-vuotiaita. Ne oli kaikki ihan siis saattoi olla 25-vuotiaita tai saattoi olla 30-vuotiaitakin olla, koska tanssikielto oli ollut niin kauan voimassa, niin se oli ihan sekalaista. Miten teihin suhtauduttiin silloin? Muistan itse, että aikanaan jatsin soittajat olivat melkoisia tähtiä sen ajan poppareita, voisi sanoa. Kyllä se niin oli. Kyllä meidän kaikkien poikien suosio oli valtavan suuri. Tyttöjä riitti laumareunaan? Kyllä riitti. No mitenkäs rumpalihan on yleensä aina ollut semmoinen erityinen vetonaula? Oliko siihen aikaan jo? No, mä oon vähän jäävi sanomaan tuohon mitään. Ja mennäänpä sitten Bottalle. Siellä teillä tosiaan oli pienempi yhtye, mutta te esitte jatkuvasti siellä jatsia ja siellä oli ehkä hieman erilainen yleisö. Ketäs silloin soitti sinä Bottan bändissä? Bottan bändissä soittivat huikarinen, pianoa, Antti Pirtinheimo, saksofoni ja Rolf Grunqvist, trumpetti ja Säki Sand lauloi ja Pentti Nevolom oli bassussa.
Ja se oli oikein jatsipitoinen porukka. Saimme soittaa aika paljon jatsia siellä. Ja ylioppilaspiireissä muutenkin tykättiin jatsista. Me olimme erittäin tyytyväisiä siihen potta-aikakauteen. Tuon aikahan vallitsi melkoinen kilpailu eri yhtiöiden kesken. Jatsiahan soitettiin vähän joka kulmalla täällä Helsingissä silloin, kaikissa tanssipaikoissa yleensä. Kyllä, joka puolella oli Polilla ja Natsalla ja joka puolella oli oikein hyviä orkestereita. Mikä oli teidän vetonaulanne? No ehkä se oli Säki Sandy ja sitten Ossiaalan orkesteri. Säki Sandin kanssa teit myös levyjä, muistaakseni aika montakin. Kyllä me muutamia teimme, mutta minulla en ole saanut yhtä ainoita kappaletta niistä itselleni, että minulla ei ole niitä. Niitä tehtiin aikaa vähän silloin ja se oli vähän huono, se studio menikin siihen aikaan, että ei niitä montaa tullut. Onko sinua jäänyt muuten harmittamaan se, että et päässyt koskaan esimerkiksi Big Bandin kanssa tekemään oikein kunnon levyjä sen enempää kuin mitä näitä muutamat tehtiin? Kyllä, olisi pitänyt saada nauhoittaa tai pitää ne nauhat tallella, mitä radion tanssi-iltoihin tehtiin Big Bandille. Ne olivat erittäin hyviä nauhoja ja niistä muun muassa Ruotsissa kirjoitettiin, että Suomen radion tanssiaisiltana soitti erittäin hyvä orkesteri. Siis näitä nauhoja ei ole tietääkseni olemassa enää vai? Ei ole. Nauhojen puutteessa hävitettiin silloin. Se oli suuri virhe se. No tällaista on tapahtunut ikävä kyllä. Ja jäljellä ovat siis toisin sanoen ainoastaan nämä levyt, mitä silloin teitte, ja nehän eivät varmaankaan anna oikeaa kuvaa tästä orkesterista. Miten muuten tämä ohjelmisto, se oli tosiaan, niin kuin kerroit jo aikaisemmin, erittäin jazz- ja swing-voittoista. Eikö yleisö koskaan tullut sanomaan, että pitäisi soittaa jotain muutakin? Ei siihen aikaan. Kaikki tulivat kuuntelemaan meitä vain jazzin takia. Ei ollut sanottu, että pitää nyt soittaa polkkaa tai jenkkaa tai tangoa, vaan kaikki tulivat jatsin takia. Entäpä kun menitte tuonne maakuntaan, muuttuuko tyyli siellä? Siellä muuttui hiukan, mutta ei niin paljon, että se olisi haitannut meitä millään tavalla. Keikkailu oli varmaankin hyvinkin rasittavaa tuohon aikaan. Sanoit, että teitte hyvin vähän kiertoja ja ette kovinkaan pitkälle, ja se ilmeisesti johtui tästä näistä käytännön syistä. Joo, no kyllähän me tietysti esimerkiksi sextetillä oltiin Lappeenrannassa ja sillä linjalla Lahdista sitten taas länteen Raumalle, mutta ei meistä käyty siis just pojasempana. Se oli näiden matkojen takia, kun piti aina koittaa päästä illaksi kotiin, tai yöksi kotiin. Saatteko koskaan mitään tukea keneltäkään tässä jatsin vuosina? Ei saatu. Se oli ihan, me oltiin ihan niin kuin yksin. Yritettekö edes saada? Ei meillä ollut minkäänlaisia mahdollisuuksia, kun ei ollut mitään mistä anoisi mitään. Ei ollut minkäänlaisia. Ei kukaan kehottanut tekemään mitään. Kaikki sai mennä vain yhden miehen kautta. Se mahtoi olla joskus turhauttava. Kyllä se oli aika turhauttava. Puhutaan myöskin siitä, että kun kaikki meni yhden miehen kautta, niin sinua pidettiin silloin melkoisena organisaattorina ja sinä järjestit näitä keikkoja ja kaikkea muuta. Se oli melkoinen työmaa varmaankin. Kyllä se oli sellainen työmaa, että aina kun koko ruljanssi oli niin kuin ohi, taikka siis sillä tavalla, että oltiin jo tehty joku Ruotsin kiertu esimerkiksi, niin mä olin aivan loppu sitten, kun tultiin kotiin. Mä olin laihtunut siellä aika reippaasti ja koko vastuu oli yhden miehen hartioilla. Miten olet noin hyvässä kunnossa vielä nyt 75-vuotiaana? Olet ilmeisesti viettänyt sitten muuten tuommoista epämuusikkomaista elämää, eli varsin säännöllistä elämää ja pitänyt kuntoasi yllä. Kyllä, niin olen tehnyt. En polta enkä käytä alkoholia. Yritän kuntoilemalla pysyä kunnossa. Se on hieno asia. Niin moni muun suomalaisen miehen tavoin sinäkin joudut viettämään aika monta vuotta sodassa ja aivan rintamalla, ja tämä keskeytti sinun urasi muusikkona. Näin jälkeenpäin ajatellen, oletko katkera, että näin tapahtui? No ei mä voi katkera ollut siellä, me olimme kaikki muutkin, että se oli katkos siinä harrastuksessa ja sittenhän se taas jatkui, kun kaikki oli ohi. Se oli yksi elämys olla siellä.
Miten muuten tämä vaikutti ennen sotiaan? Oli aika saksalainen tanssimusiikki, oli hyvinkin voimallista tai hyvinkin suosittua täällä Helsingissä. Oli nämä kaksi eri koulukuntaa, silloin oli tämä saksalainen ja sitten tämä angloamerikkalainen. Ja sodan jälkeen sitten tietystä syystä tämä saksalainen jäi vähän niin kuin häviölle. Vaikuttiko tämä muuten tähän musiikkinäyttämään mitenkään? No ehkä se vaikutti sen takia, että silloin se koko se musiikin säästys muuttui vähän modernisemmaksi. Et se saksalainen putosi pois, se oli liian sellaista marssimaista se saksalainen. Ja se päästään anglosaksalainen musiikki pääsi sitten siihen niin kuin etualalle. Ja sen tiedetään myös, että 30-luvun loppupuolella jatsia, varsinkin negrijatsia, kovasti vainottiin ja painostettiin täällä Suomessa. Ja jopa hieman sodan jälkeenkin vielä silloin, kun ei oikein tietty mihin suuntaan mennään. Onko sinulla kokemuksia tästä jatsivainosta? Ei minulla. Minä olin erittäin hyvissä väleissä kaikkien niiden negriorkesterin kanssa, jotka täällä olivat silloin käymässä ja konsertoimassa. Minä olin koko ajan heidän seurassaan mukana ja meillä oli oikein hyvät välit. Ei meillä ollut minkäännäköistä semmoista rasismisia tarkoituksia heidän kanssaan. No entäpä sitten nämä suomalaiset konsertimusiikin ystävät, jotka yrittävät painostaa jatsia. Onko sinulla kokemuksia siitä, että miten teihin suhtauduttiin silloin 30-luvulla? No me tähän aliarvioitiin koko aika. Ei meillä aina minkäännäköistä arvostusta. Onko mielessä jäänyt mahdollisesti joku kirjoitus tai semmoinen, missä olisi teitä pantu halvalla? Ei ole mielessä niin monia. Nämä on pitkä ajan asioita, ei tule mieleen. Tästä on olemassa, vaan on monissa kirjoissa on siteerattu esimerkiksi Similän vanhoja kirjoituksia. Niin, tosiaan Similä oli ollut aikoinaan paljonkin sanomalehdessä kirjoitteli ala-arvoista jatsista, mutta hän oli kansanlaulaja. Niin. No oliko tämä muuten havaittavissa mitenkään, että näillä kirjoituksilla olisi ollut mitään semmoista merkitystä niin kuin yleisöön? Ei meillä ollut minkäännäköistä. Me tykättiin vaan, että yleisö tykkää meistä ja kaikki on hyvin. Siinä sitten tämä propaganda ei tehonnut? Ei tehonnut. Monet ovat kertoneet kuunnelleensa sodan aikana ikään kuin salaa näitä amerikkalaisia ja englantilaisia lähetyksiä, joissa soitettiin myöskin näitä swing-levyjä. Pääsitkö sinä yhtään kuuntelemaan näitä lähetyksiä? En päässyt. Meillä ei ollut sodan aikana minkäänlaisia mahdollisuuksia, mutta heti kun päästiin sitten sodasta ohi, niin silloinhan me kuuntelimme ja ostimme kaikki mahdollisia materiaalia, mitä silloin saatiin, että voitiin jatkaa sitä, mihin oltiin jääty. Miten te muuten saitte silloin aikana nämä sovitukset, kun puhuttiin Glenn Milleristä ja muista näistä? Tulivatko ne suoraan Amerikasta nämä? Ne tuli Englannin kautta. Me kirjoittimme Melody Makers-lehteen ja pyysimme sieltä semmoista jatkuvaa tilausta, että maksetaan täällä, kun tavara tulee perille. Niin saimme sitten näitä suursovituksia, mitä me olimme pyytäneetkin justiin siis, että alkuperäisiä sovituksia, Glenn Milleria ja Stan Kentonia ja Count Basie ja Charles Barnettia. Ja olitte tyytyväisiä siihen materiaaliin, mitä saitte? Kyllä. Ja sitten Toivo Kärkihän teki sitten loput. Tuossa aikaisemmin puhuttiin siitä, että olet niin kuin itse oppinut rumpalina. Miten oli tässä myöhemmin vuosien varrella? Saitko oppia keneltäkään vai? En mä rumpali saanut, mutta minä olin 2 vuotta konservatoriossa, nykyisessä Sibelius-akateemiassa. Siellä mä harjoittelin bassonsoittoa. Että rumpukäsittelyä mä en ole saanut mistään koulutusta. Oletko koskaan soittanut bassoa muuten keikolla tai missä? En näin tanssiorkesterissa sen soittanut, mutta soitin aina ajavietiorkesterissa, olen soittanut bassoa. Siitä ei sitten tullut mikään toinen instrumentti sinulle kuitenkaan? Että? Ei tullut. Minä kokonaan syvennyin rumpuihin. Oletko muuten itse koskaan sovittanut tai säveltänyt? En pysty sellaiseen olemaan. Jos nyt otetaan vielä, tai muistellaan näitä tuon ajan vanhoja rumpaleita, amerikkalaisia rumpaleita lähinnä, niin onko silloin jäänyt mieleen kukaan semmoinen erityinen esikuva? No, Jim Krupa. Sehän on ilman muuta.
on siellä paljon muita Buttigiegia. Niitä en kaikkia nimiä muistakaan, niitä on niin valtavasti. Sitten Catlett oli muun muassa yksi sellainen. Kuuntelit heidän levyjään. George Jonas oli yksi. Mm. Niin kuuntelit heidän levyjään, yritit tietysti oppia sitä uusia kikkoja. Kyllä, minulla oli paljon heidän levyjään just siihen aikaan. Ja kuuntelin sieltä tarkkaan, miten siellä työskennellään. No, eikö se ollut joskus aika outoa koittaa sieltä saada irti jotain, kun ei oikein tiennyt, miten se oli tehty se kikko? Kyllä, siinä se vaikeus olikin, että piti keksiä vastaava oma. Kuinka se pitäisi mennä. Kun ajattelin esimerkiksi Gene Krupa, hänellä oli mahdoton tekniikka. Joo, hänellä oli aivan mahdoton tekniikka. Piti vain yrittää matkia. Sillä tavalla saa sitä, päästä siihen sisään. Mikä oli muuten sinun, oliko sinulla mitään sellaista erikoisuutta, mikä oli sinun vahvin puolesi rumpalina? No enkä mä taas tuohon jäävi sanomaan mitään. Sulla ei ollut mitään sitä omaa pikkukikkaa, mikä olisi saanut toiset katelliksi? No, en mä tiedä, jos joten kapulalle heiluttelu, jos on jotakin kikkaa. Niin. Ja se ensimmäinen haihat. No se haihatti, niin se oli tosiaan ensimmäinen haihat. Kuinka kauan muuten kesti silloin ennen kuin tuli seuraava haihat Suomeen? Ja sitä mä en tiedä. Ehkä se oli joku Fatserin tai Westerlundin musiikkaoppa, kun otti seuraava sitten. Kun oli aina minulla, niin sitten halusi samanlaisen. Sä ette aika pitkään ilmeisesti olla yksinä. Kyllä. Se oli siihen aikaan kaikilla oli vaan se matala, taas sitten kun meni vastakkain. Siellä lattian tasolla. Joo.